Moi. Mä oon siis ihan poikki tosta päivästä. Mm. Me seikkailtiin siellä Jumbos varmaan. No, me seikkailtiin siellä Jumbos niin kun me mentiin sinne 6:00. Se loppui 5:00. Me päästiin siihen jonoon niinku 6:30. Siis se alkoi 6:00 ja loppui 7:00. Me päästiin siihen nimmareiden jakosessioon 6:30, vaikka me mentiin sinne 6:45. Oh, se oli ihan kauheeta. Sitten me ivastiin sen yhden Robinin perässä. Niinku kaikki ne kiljumat fanit siellä Robinin perässä. Oh. Oh, voi jakkata. Oli se kyllä kauheeta. Sellainen keikka. Nimmareiden jako ja sit mä olin niin boss, että mä unohdin nyt sen mun nimmareiden sen lapun, jossa on Robinin nimmari ja mun kaverin äidin laukku. Että sillä viisiin. Että nais. Niin. Että ihan kiva. Mä en voi nyt näyttää sitä teille. Mutta huomenna ehkä tulee lisää videoita. Huomenna mene ylös! Noin, se meni ylös. Hehe. Mutta huomenna ehkä tulee sieltä keikasta video. Nyt mä en puhu teille, sori. Moikka ja nähdään huomenna tulee seuraava video. Moi moi!